No niin, minun Thaimaani. Olemme Phitsanulokissa, Vangtongissa ja Van Klangis alueella tarkemmin sanoen. Ei ensimmäistäkään betonipylvästä eikä niitä satoja sähköjohtoja, jotka niistä roikkuvat. Ei niitä epäsiistejä asumisalueita, koska täällä ei suoranaisesti sellaista ole. Ollaan maanviljelysalueella kahden ison vuorijonon välissä aika korkealla ja kymmenien kilometrien mittainen taitaa olla tämä viljelyslaakso, mikä täällä on. Itse asiassa meillä on tuossa ihan lähettyvillä maa-alue, jonne on tarkoitus tähän postikorttimaisemaan mökki rakentaa. Täällä viljellään tietenkin riisiä, maissia, oliiviöljy, puita tuossa äskettäin ohitimme. Ihmiset asuvat tuolla laidoilla olevissa kylissä, joissa sitten jonkinlaista kunnallistekniikkaakin on. Jokainen maata omistava ja itseään kunnioittava thaimaalainen tietenkin rakentaa kalalammikon, ja tuossa edessäkin sellainen kalalammikko näyttää olevan. Thaimaalaisten omaisuushan käsittääkseni on pääasiassa maassa ja toki sitten kullassa, jota ne ei varkaiden pelossa uskalla päälleen kuitenkaan ripustaa. Me asutaan tämä talvi tuolla edessä näkyvässä valkoisessa aivan uudessa, onko tuo nyt sitten studiokylä, 8 pientä taloa ja yksiöt veskisuihkulla. Näin. Tämä on siis meikäläisen unelma Thaimaasta. Ja tietenkin moottoripyörän päällä sitten vapaa-aikaa kuntoilun lisäksi vietetään mahdollisimman paljon.